Siunatut ihmiset, nyt on hyvin varhaista aamulla. On tulossa kello 7 aamulla. Kuulin jonkun kirjoittavan sinne rukouspyyntöjen joukossa. Olen seurannut rukouspyyntöjä, jotka tulevat radioon. Ja niiden rukouspyyntöjen joukossa oli joku, joka sanoi, että heistä tuntuu, että haluavat luovuttaa, joten haluan julistaa Jeesuksen iankaikkisen veren kaikkien rukouspyyntöjen ylle, jotka virtaavat sisään nyt, että kaikki valtias Jumala Jeesuksen väkevässä nimessä, Herra kaikki valtias Jumala, tulee auttamaan teitä tarpeissanne kaikille teille, jotka kirjoitatte. Ymmärrämme erittäin hyvin taloustilanteen tällä hetkellä ja maailman tilanteen tällä hetkellä. Koko maailma menee kohti inflaatiota, on paljon työttömyyttä maailmanlaajuisesti, ymmärrämme sairauksia. Monien ihmisten rakkaat ovat sairaalassa, laskut kasvavat, ehkä tilanteet eivät parane. Haluan antaa teille toivoa tänä aamuna. Haluan julistaa Jeesuksen väkevässä nimessä, että Herra tulee koskettamaan teitä. Kuulin, kuinka joku kirjoittaja sanoi, että heistä tuntuu, että he luovuttavat elämänsä suhteen. Älkää luovuttako elämänne suhteen. Muistakaa, että se on tällaisena aikana, kun Herra tulee käyttämään teitä valmistamaan valtavan todistuksen. Herra tulee auttamaan teitä ja auttamaan tarpeissanne ja vastaamaan rukouksiinne, jotta hän voi ottaa kunnian ja kirkkauden. Hän tulee rakentamaan tosi väkevän todistuksen sinusta, käyttäen elämääsi, jotta voit tavoittaa enemmän ihmisiä. Muistakaa myös, älköön kukaan koskaan valehdelko teille, että tekisitte itsemurhaa. Älköön kukaan valehdelko kenellekään, että hän tekisi itsemurhan, koska jos teet itsemurhan, menet suoraan helvettiin. Tämä on todella selvää. Kuka tahansa tekee itsemurhan. Raamattu on hyvin selvä. Jos otat oman elämäsi, millä tahansa tavalla teetkin itsemurhan, mitä tahansa tapaa käytät, menet suoraan helvettiin. Tästä syystä, kun kuulin, että joku on kirjoittanut sinne, sitten pastori Ian luki sen ja sanoi, että he haluavat luovuttaa. He ovat yrittäneet etsiä työpaikkoja. He haluavat luovuttaa. Haluan rohkaista teitä, että Jeesuksen veri on väkevä. Jeesus vieläkin hallitsee. Meidän Isä Jumalamme hallitsee taivaassa. Hän näkee kaiken. Hän tietää kaiken. Hän on ottanut kaikesta hallintavallan. Älkää koskaan epäilkö sitä. Joten paholainen älköön valehdelko teille, että tekisitte itse murhan ja ottaisitte elämänne ja kuolisitte. Vain odottakaa Herraa. Herra on tosi tosi uskollinen, että hän auttaa teitä, Herra tulee auttamaan teitä, ja kun katsotte taaksepäin, se tulee olemaan väkevä todistus, joka tulee rohkaisemaan muita ihmisiä. Joten te, jotka olette sairaina, sairaaloissa etsitte työpaikkoja, siellä rakennustyömailla, olette ehkä jossain tarjoilemassa ruokaa, olette menossa johonkin markkinoille, mihin tahansa, jotka olette maanviljelijöitä, kalastajia. Siunaan teitä kaikkia Jeesuksen väkevässä nimessä. Ja julistan, että Herra tulee auttamaan teitä halki tämän maan ja ympäri maailman kansakunnissa, jotka ovat kuulolla. Zambiassa, Nigeria, Etelä-Afrikka, Malawi, Zimbabwe, Uganda, Tansania, Ruanda, Burundi, Etelä-Sudan, ympäri maailmaa, Afrikassa ja ympäri maailmaa, että tänä aamuna, kun aloitatte elämänne, Herra tulee auttamaan teitä, Herra tulee antamaan teille uuden todistuksen, sen uskollisuuden tähden, mitä olette säilyttäneet. Myöskin julistan, että on avoin ovi heille, jotka etsivät töitä. Muistakaa, kuinka Herra siunasi Iisakkia. Hän siunasi häntä hyvin vaikeina aikoina, kun oli kuivuus,
nälänhätä. Herra siunasi häntä runsaasti. Tämä on se siunaus, jonka julistan elämänne ylle nyt, huolimatta taloustilanteesta. Te, jotka olette uskollisia Jeesukselle vanhurskaita ja pyhiä, jotka noudatte parannuksen tekoa ja seuraatte Herran ääntä, joka kutsuu ihmisiä kääntymään pois synnistä ja pahuudesta. Herra tulee auttamaan teitä hyvin väkevällä tavalla. Olen avannut tämän oven tänään minun kieleni voiman auktoriteetin sanoilla. Jeesuksen väkevässä nimessä löydätte työpaikkoja, saatte todistuksen ja siunaatte muita ihmisiä siinä prosessissa. Teidän todistuksenne tulee olemaan rohkaisuna myöskin. Te, joiden rakkaimpanne ovat sairaaloissa sairaina, olen julistanut, ja tai te, jotka olette sairaana kotona, tai mitä tahansa sairauksia teillä onkaan, syöpiä, kasvaimia, diabetes, verenvuoto, sairauksia, pääkipua, leukemia, myöskin rammat, kuurot, sokeat, mykät. Olen julistanut, että he nousevat ylös ja kävelevät, paranevat tässä hetkessä, kun valmistelemme suurta missiota maan ulkopuolella, joten siunaan teitä kaikkia ja rohkaisen teitä kaikkia, että jatkakaa luottaen Jeesukseen, että Jeesus voi tulla rakentamaan voimallisen todistuksen elämässänne. Olen avannut tosi suuren oven kaikille rukouspyynnölle, jotka tulevat virtaamaan tämän portin kautta tänään radiokanavalle. Ja pyydän pastori Iania, poikaani, pitkittämään tätä ohjelmaa tunnilla, jotta rukouspyynnöt voivat virrata sisään. Olen julistanut Herran voitelun, Herran parantumisvoitelun, tuon rukouslinjan portaalin ylle, on sitten WhatsAppin kautta sähköpostin, puhelinnumeron, teksti, viesti. Kaikki rukouslinjat ovat nyt Herran voitelemia. Olen julistanut, että Jeesus, Herra, tuo nyt antumisen ja ennallistamisen korjauksen elämäänne. Olen siunannut teitä kaikkia tänä aamuna, kun aloitatte päivänne, jotta voitte aloittaa päivänne Jeesuksen kanssa. Olen julistanut Jeesuksen voitelun, Herran voitelun voiman teidän yllenne, joka on asetettu minuun, jotta se voi korjata tilanteita elämässämme, jotka olette rampoja, nousit ylös kävelemään, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, mykät puhuvat, halvaantuneet kävelevät, selkärangan ongelmaiset parantuvat, murtuneet luut, purtuneet lanteet, verisairaudet, leukemia, diabetes, korkea verenpaine, syöpä, kasvaimet, te, jotka olette mielisairaita, perheen jäsenet, jotka ovat vaikeuksissa. Olen julistanut tosi massiivisen voitelun tähän kansakuntaan, kansakuntiin, jotka ovat kuulolla USA:ssa, Kanadassa, Egyptissä, Ruotsissa ja Suomessa, ympäri maailmaa, Australia, Uusi-Seelanti, jotta Herran parantumisvoitelu, jonka olen julistanut täällä tänään, voi parantaa teidät nyt, nostaa teidät ylös ja korjata tilanteenne, työttömyys myös, jossa oli pelko avioeroista, mikä tahansa tilanne onkaan, jos vaikka lapsi on mieleltään sairas, rampa, mitä tahansa, niin julistan Jeesuksen veren auktoriteetin kaikkien teidän yllenne. Muistakaa, että älkää kukaan koskaan valehdelko teille, että voitte ottaa pois oman elämänne, älkää koskaan luovuttako. Kuulin tekstiviestin, jonka jossa joku sanoi, että haluaa luovuttaa. Älkää, jos otat elämäsi pois, menet suoraan helvettiin tämän paholaiselta. Joten Herra on tulossa auttamaan sinua, kohtaamaan sinua tarpeessasi ja rakentamaan voimallisen todistuksen elämässäsi. Olen siunannut teitä kaikkia tänään ja avannut suuren oven kaikille huolimatta tilanteestasi, lapsenne, rakkaansi, ehkä joku on huumeissa, autismi ehkä, ehkä leukemia, syöpä, mikä tahansa tilanne onkaan, olen julistanut parantumisen tänään ja olen avannut suuren Jeesuksen veren portaalin täällä tänään lähteen tältä radiokanavalta. Näin tulkoon olemaan Jeesuksen väkevässä nimessä, aamen. Ja tiedoksi vielä kaikille teille, jotka kuulitte tämän Suomessa, että voitte aina lähettää rukouspyyntöjä Herralle, Herran väkevimmille profeetoille,
englanniksi sähköpostiosoitteeseen jesusislord.fmradio@gmail.com tai WhatsApp-numeroon +254 727 50 30 30 tai sitten voitte kirjoittaa suomeksi sähköpostiosoitteeseen repentfinland@gmail.com ja käännämme ne teidän rukouspyyntönne englanniksi ja lähetämme eteenpäin.